Tervetuloa uuden videopariin. Käytiin hakemaan äsken Benkku tuolta päiväkodista ja mulla on tänään vapaapäivä ollut, niin tultiin nyt tänne Lahteen tänne Koplopin pihalle. Käydään siellä leikkimässä ja sen jälkeen takas kotiin päin. Koplopis riehuttu ja tosiaan päiväkin vierähti aika äkkiä tossa. Tallin puolella on ollut nyt hetken aikaa ja sain aika hyvin kaikkea pientä juttua tässä sitten tehty autosuhteen. Eli tätä etupäätä mä nyt sitten laskin täältä. Viime videolla jäätiin siihen, kun tää oli paljon korkeammalla takapäähän nähden. Niin se on nyt laskettu. Tähän on niinku sovitettu helmat paikalleen. Tänne helmoihin mä tein niittimutterikiinnitykset. Eli täällä on nää pultilla kiinni ja sitten koripuolella on niittimutteri. Eli ei ole enää ruuveja, mitkä on sitten löysät niin sanotusti tuolla. On pulttikiinnityksillä. Ja täällä konehuoneen puolella tein tuohon valolle yhden kiinnityksen, mikä tuossa oli aikaisemmin vähän rikki, niin siihen tein tuommoisen kulmaraudan ja sain sen kiinni siitä. Puskuri en laita vielä sinne täysin paikalleen, koska ne sumarit on vielä tulematta. Ne kiinnittää ennen ja sitten mä laitan sen niin sanotusti kiinni tonne. Ja yksi tommonen kaksilankainen poltin pitää tonne toiselle puolelle hommata, niin saa sitten sinne noin jenkkiparkit kulaamaan. Semmosta tän parissa tällä kertaa. Nyt tähän hätään ei ole sitten muuta tän suhteen tehtävää. Markkikin nyt on käytännössä siinä pisteessä, että värinvaihto siihen pitää seuraavaksi tehdä. Ja sitten sitä pystyy niin sanotusti lähteä kasaamaan. Mutta ei tänään näiden parissa sen enempää. Pitääkin odottaa, että täältä edestä sulaa nämä kaikki lumet pois, tai sit vaan pitää rupea tekemään lumitöitä, että saat on niinku väylän vapaaksi. Jos haluaa sitä autoa sitten aikaisemmin käydä kokeilemaan, kun lumet sulaa. Ja tää sovittiin nyt alustavasti, että sunnuntaina, tänään on perjantai-ilta, niin sunnuntaina lähdetään viemään tätä tonne Jeren luokse. Ja Grauni on ajatus heittää kesävanteet alle tuossa mahdollisesti kans sunnuntaina. Jäädä ihmettellä siltä osin. Lauantai-päivä, tänään piti olla vapaa-päivä, mutta eilen kun tallit tuli sisälle, niin ruvettiin siinä sitten vielä etänä kauppoja vääntämään ja asiakas tuli Oulusta asti tänne ja kello tällä hetkellä 10:50. Se asiakas lähti heti tuossa puolen yön jälkeen ajamaan tänne päin ja nyt sitten lähti koeajalle ja mä käyn katsomassa tuon vaihdokin vielä läpi ja mä lähden sitten sen jälkeen rullaamaan kotiin päin Joanalla tänään lauantain vuoro. Täältä sisältä tosiaan äijät maalas noin taustat mustaks, ne jää tosta kohin tolleen tummaks. Tähän seinään olisi ajatus, että tulisi mahdollisesti jotain grafiittihommaa, se on vielä auki, mutta tähän ei vielä tehdä sen kummemmin mitään, vaan tsekataan tossa ajan kanssa. Ja toi tausta oli tossa aikaisemmin vedetty. Tää osa katsotaan, että tohon keksitään jotain, että noin menee kaikki tuolta piiloon. Tänne rakentuukin sitten tää meidän showroomi. Tää on vielä kesken, simulaattori tulee tähän johonkin ja tänne tulee toi sohvaryhmä ja näin edespäin. Katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun se on valmistunut jokseenkin tuohon. Mut joo, vaihossa tuleekin tämmönen Subaru Legacy 2-litrasella turbokoneella ja tää on Tuned by STI-malli. Ja mä oon joskus aikaisemmin pari vuotta sitten myynyt tän kyseisen yksilön ja nyt tää tulee sitten vaihossa. Joo, koja on jo heitetty. Auto tuntuu siltä niin kuin pitääkin olla. Ja asiakas tuli kans koeajolta ja seuraavaksi paperihomma. Autojen vaihto kaikki puolin done ja mä lähden nyt kotiin päin. Nyt on uusi päivä ja lähdetään nyt viemään tätä Skyllää tonne Hyvinkäälle. Ja Inka tulee sitten Bellan kanssa tuossa Alphardilla. Ja me mennään Benkukaa tuolla Skyllällä ja sitten tullaan yhdessä kaikki takas. Ensi kertaa Skyllekyydissä. Siellä on istuin paikallaan ja sit akua vielä tuosta eestä pois ja lähdetään Hyvinkäälle päin. Skyllä pelitti tosi hyvin ja nyt se on tiputettu tänne Jere pihalle. Päästään sitä sitten tässä jossain vaiheessa toivottavasti mahdollisimman pian sitten laittamaan kanssa. Lähdetään jatkaa tästä matkaa nyt tonne villan puolelle. Käydään katsoa, saisiko Benkku leikattua sen hiukset siellä parturissa. Hyvin häikäisen. Hiukset on nyt leikattu. On siistit. Mitä sulla on suussa näitä? Skyllen alla oli nää kolmipuolavanteet. Nämä mä tosiaan myin tosta eteenpäin ja
huomen työpaikalla sitten lähetän nää Ouluun päin uudelle omistajalle. Nää tulee itsetäksi 100 Mark 2 alle. Ja tähän kyseiseen Crowniin mun piti tänään, tai mä tossa aikaisemmin mainitsin, että olisin noi kesävanteet heittänyt alle. Ne on tossa. Mä en tänään millään ehtinyt, ja luntakin tossa tuli sen verran tässä yön aikana, niin ei oikein huvittanut vaihtaa. Ensi viikolla plussaa sitten koko viikko aika lailla, niin sulaa tosta varmaan aika hyvin, ja vaihdetaan sitten alle. Tulin nyt tänne tallin puolelle ja mulla olisi tänään ajatus kokeilla noita toisia vanteita tähän Markin alle. Elikkä ne mitkä oli siinä 171 Crownin alla kun se mulle tuli, niin nuo kyseiset mitkä tossa on, niin niitä olisi ajatus kokeilla tähän alle, että miltä se näyttäisi ne alla. Mä myin Crownin ihan yksillä vanteilla, eli orkkisvanteet mitkä siinä oli talvena, niin niillä se meni multa eteenpäin. Ja nää jäi mulle, koska mulla oli ajatus katso, että miten ne sopisi tän auton alle. Ja Markki tilasin tänään sen takapuskurin, eli toi kyseinen mikä tuolla on, niin se on väärä. Siihen on nyt uusi puskuri tilattu ja samalla tänne chaseri takalevitykset, eli 50 milliä levittävät kylkipalat tähän ja oveen se oma pala. Toisessa tallissa mulla on sitten tähän etulokarit, ne leveämmät, mitkä oli joskus aikaisemmin tilattu. Ensi talven olisi sitten ajatus laittaa korin puolelta tähän niinku kondikseen. Mut joo, mä lähden kokeilemaan tähän noita vanteita alle ja katsotaan miltä se sitten näyttää. Siinä olisi sovitettuna nytten nuo kyseiset vanteet tähän Markkiin ja speksien puolesta hilkkarin täydellinen. Tulee tosi hyvin kaarelle tästä edestä ja takaata kun vähän tota mankelia näyttää, niin istuu oikein hyvin täältä sivulta, kun katsotaan, niin se tulee just niinku melkein tähän kaarelle. Voitte heittää omaa mielipidettä vähän tonne kommenttikenttään, että kumpi teidän mielestä vaikuttaa kivemmalta tai paremman näköiseltä. Toki mielipidejuttuja nää on. Mutta ehkä jopa Inkan tyyliin nää vois matchata aika hyvin. Chaserin suhteen sain edistetty eilen sen verran, että mä laitoin nää vanhat vyöt paikolleen. Mä otin kaikki ne Sabeltin logot niin sanotusti pois. Täältä ne kangasmerkit ja sitten noi, mitkä kaikki tossa on ollutkaan. Ja tän lukkoon sitten teippasin tämmöisellä glitterimustalla sitten ton rinkulan, mikä siinä oli alunperin keltaisena kanssa. Turha upottaa ehkä uusia vöihin sitten rahaa, niin saa mennä noilla, kun nekin on hyvät. Ja musta matchaa tosi hyvin kans tähän niinku penkkiin. Ja täältä sitten vyöt on kiinnitetty suoraan tänne takatankoon, eli tää mikä menee täältä poikittain, niin sinne on kiinnitetty. Rupee nyt tulee aika hyvällä mallilla näiden suhteen. Markin osalta on vielä se värinvaihto edessä. Sisuston paneelit hiotaan ja sitten teipata yli. Tää on jossain vaiheessa saanut uuden värin, niin lähtee kasaa sitä ja mä en malta odottaa. Mä rupean olemaan jo ihan innossa, että mä meen kohta lapioimaan tuota lumikasaa tuosta tallin oveesta. Tässä nyt pari päivää vierähtänyt välissä. Mä vein eilen noi Mark 2:n turvavyö liikkeeseen ja noi orkkisvyöt tosiaan niin vaihtui sitten väri ja ne huollattiin samalla. Mä asensin ne eilen tossa paikolle illalla ja laitan takapenkin selkänoja ja istuin osaan sinne paikolleen ja hattuhylly on siellä paikollaan, niin tsekataan miltä näyttää tällä hetkellä toi sisätila. Elikkäs turvavyöt vaihtui pinkiksi. Takana myös pinkit vyöt. Keskimmäistä ei laitettu, koska se ei ole ollenkaan käytössä, ei tule koskaan ajettu 5 päällä. Mutta nekin on nyt sitten teemaa sopivat. Aika hyvät mun mielestä. Voitte heittää omaa mielipidettä tonne kommenttikenttään. Seuraavaksi tuohon Markkiin olisi ajatus noi sisustan paneelit hiota ja ne tulee sitten teippaamalla ylivedetty, eli tulee Alcantara-kuosi sitten niihin. Ja jos se näyttää oikein hyvältä, niin mä teen sen saman sitten tuohon chaseriin. Tuosta chaseristä maalattiin edessä vähän aikaa sitten. Mut mä lähden nyt tonne Hyvinkäälle päin Jeren luokse. Me ruvetaan duunaamaan sitten skylleä ja katsotaan mitä kaikkea saadaan sitten skyllesuhteen aikaiseksi. Aqua siinä valmiiksi vähän lämpöylässä. Joo, nyt ollaan täällä Jere tallilla ja Jere on sillä välin tässä viikolla ottanut skyllen tänne nosturille. Oma supraa tässä vieressä.
Tää on aika hyvällä mallilla, et Jerellä vissiin pieni hommia vaille, että saa sen sitten kokeiltu käyntiin. Jään innolla oottelemaan ja toivottavasti saa sitten motivaatioja ja pääsee laittamaan kori sitten sen johdosta. Mut me hypätään tänään tän kimppuun ja mitäs meillä on suunnitelmissa tänään sitten? Mitäs me katsotaan? Jakopää ja bensamittari ei toimi, ne on varmaan ykkösenä. Siinä onkin ihan hyvin hommaa sitten tällä päivällä, että varmaan se jakopäävaihto ja sitten tsekataan mistä se bensamittarin toimimattomuus voisi johtua, että löytyisikö sillä selkeitä vikaa. Jäähdytinnesteet on nyt valutettu ulos ja otetaan tuosta nyt syylari kans pois, niin saadaan vähän lisätilaa. Ei ole pakko ottaa, mahtuu tosi hyvin kyllä muutenkin vaihtamaan tuon jakohihnan. Mutta pienellä vaivalla saa aika paljon sitten vielä lisätilaa tuohon. Se lähti siitä ja nyt meillä onkin aika hyvät näkymät tuohon. Hihna näyttää ulkopuolisesti nyt oikein hyvältä ja seuraavaksi tuossa olisikin sitten toi kampiakseli hihna pyörä irti ja sitten saadaankin täältä toi alakoppa irti ja päästään jakohihnaan sitten käsiksi. Sieltähän lähti hihna pyörä irti ja seuraavaksi tää kyseinen kansi. Nyt on kansi poistettu ja siinä sitten seuraavaksi katsotaan ajoitus kohilleen ja hihna pois päältä. Siitähän nyt lähti jakohihna sitten veke. Vesipumppukin lähti siitä ja meillä on ihan uusi Haisinin pumppu sinne tilalle ja seuraavaksi tätä tiivistemassaa, tätä vanhaa tiivistemassaa tuosta pois ja uutta vesipumppua sitten tilalle. Sen jälkeen jakohihnaa paikallaan. Tässä nyt laitetaan uuteen vesipumppuun tuota tiivisteet ympärillä ja sit paikalle. Täältä kaivettiin kontista toi bensapumpun tarkistusluukku auki ja bensapumppu otettu pois ja nyt sieltä tulee sitten tää bensan täyttömäärän tunnistin, vai mikä tää on viralliselta nimeltään. Tää on tyyppivika tässä R33 ja oliko R34kin tää sama tunnistin, että se kerää niin paljon törkyä, että ei sitten enää tunnista tuota bensan tasoa. Noin, tässä on nyt tää bensan tasoanturi ja seuraavaksi halkastaa tää näistä klipsuista, niin nähdään sitten, että missä kunnossa se on sisuskaluilta. Se olisi nyt halkastu siitä, eli täällä on tämmönen koho, mikä sitten liikkuu tämmöisessä liuskassa ja se sitten kertoo, että paljon siellä tankissa on polttoainetta ja tää tosiaan sitten ajan myötä kerää kaiken näköistä skeidaa tuohon. Se nyt ei kauhean likaiselta näytä. Täytyy siellä hakea puhdistusliinoja ja katsoa, että mitä siitä, mutta yleensä niin pienestä sitten kiinni. Jonkun verran sieltä skeidaa irtos ja nyt näyttää se ainakin kiiltävältä, että tuli elektroniikkapuhdistusspreillä se putsattu molemmin puolin. Nähdään sitten, kun saadaan bensapumppu sinne takaisin ja jakopäät ja muut sähköt takas autoon, että toimiiko vaiko eikö. Vääntää. Jakohihnaa tässä parhaillaan laita paikolle. Onko siinä jako hampaan pielessä? No vitsi. No niin, nyt jakopää on saatu paikalleen ja se on kasattu. Se on tuolla, kaikki osat on nyt paikallaan sen osalta. Saatiin se tänään sitten tehtyä ja kello rupeaa olemaan nyt sen vertaa, että se on 11:30. Mä lähden ajelemaan kotiinpäin, huomenna taas työpäivä ja pääsen jälkeen sitten nukkumaan ja huomenna painan duuniin. Ja ensi kerralla kun me tullaan, niin todennäköisesti sitten vuorossa on öljyvaihto. Katsotaan, vaihdetaanko muut nesteet siinä samalla. Laatikkoöljyt, peräöljyt, jarrunesteet ja näin edespäin, mutta tänään jäädään tähän pisteeseen. Mutta ei oikeastaan nyt tähän tää muuta. Mä kiitän kun katsoit videoa, niin laita ihmeessä kommenttikenttä, jos jää jotain mielen päälle ja tykkää videosta, tykkäsit ja kanavatilauskaa jos pahitteeksi. Me jatketaan taas ensi kerralla. Moro!